Tässä MTV-uutiset live. Huomenna kannattaa nauttia ulkoilusäästä kuin viimeistä päivää. Suunnilleen näin neuvoo meitä meteorologi Pekka Pouta. Pekka, miksi näin on? Viimeistä päivää. No, tuo huomenna on ehdottomasti paras ulkoilupäivä, hienoin päivä viikko. Ja rehellisesti sanottuna ensi viikon alkuun aika. Eli huomenna on plus 10. Wow. Kymppiraja menee jopa niin, että Oulusta kohti Kuopiota, että ainoastaan sitten Pohjois-Lappia alle 5 asteella, varsin keväisen lämmintä myös Pohjois-Karjala ja Etelä-Lappia. Täällä mennään taas jossain yli 13, niin kuin tänäänkin on jo mitattu 13,5 astetta. Että saattaa olla tuo kevään toiseksi lämpöisin päivä länsiosassa maata. Siinä on pikkasen jotain pilviharsoa ehkä tässä. Mutta se ei tule mennä aurinkoon, mutta tämä on niin kuin pahan enteistä, kun sä sanoit, että kuin viimeistä päivää, niin mitä sitten tapahtuu? No, mennään ensi sunnuntaihin. Siinä viikonlopun yöt on vielä kylmiä, että mennään paikoin pakkaselle. Mutta tuolla kyttää matalapaine sunnuntaina ja pohjoiseen virtaa voimalla kylmää ilmaa, eli Lapissa siihen loppu lämpö ja länsirannikolla alkaa sateet ja tuosta tulee sitten tämä, sanoisiko suorastaan, takatalvi etelään. Eli kato tuota matalapainetta, se lähtee siihen syvenee. Tehdään takatalvea kevyesti sanoa. Yönä voi tulla niin kuin räntää lunta Etelä-Suomessakin, mutta tiistaa vasta yö. Eli siellä lunta jopa etelärannikolla tuossa Helsingin ja siis lunta etelärannikolla, sadetta, synkkää. Kato tätä matalapainetta. Hillitön virtaus tuolta, koillisvirtaus. Sitten tulee ihan sakeasti lunta. Nyt kun täällä iloisesti katsottu kevät kukkia ja muuta jossain länsosassa maata ja Tampereellakin, niin sitten tulee lumia. Aika pahan näköinen toi. Tyrmistyttävä muutos. Siis vastahan sanottiin, että huhtikuu oli keskimääräistä lämpimämpi. Se oli se ennuste. Niin mitä tässä nyt tapahtui? Kuukausiennustekin on muuttunut. Se edellinen pohjautui viime tiistain kuukausiennusteeseen ja edellisen perjantain. Ne on kaikki ollut tähän asti aika lämpöisiä. No nyt kuukausiennuste jatkaa tämmöistä aika kylmän näköistä. Katsotaan vielä sama juttu laajemmin. Niin tämä matalapaine ja tuo korkeapaine vetää kylmän ilman koko tähän laajalti Suomen päälle. Ja sitten loppuviikosta vähitellen tuo matalapaine ehkä väistyy Suomen yltä. Mutta me jäädään tänne kylmän ilman kielekkeeseen. Ja vielä seuraavallakin viikolla tuo kuukausiennuste tuo sateita tähän eteläosaan maata. Että mennään niin kuin keskimääräistä kylmemmässä pari viikkoa tuon kuukausennusteen mukaan. Ja siellä on se pääsiäinen häämöttää 19. päivä pitkä perjantai, missä monella on pitkä viikonloppu, niin osaatko siitä jo sanoa, että tämän mukaan jos mennään, niin no täytyy muistaa, että kuukausennuste muuttui varsin radikaalisti viime tiistaista tähän perjantaihin. Ja ehkä nyt voi sanoa onneksi. Eli näissä on hiukka näin, että tämä on pikkasen niin kuin viihteellistä, että näiden avulla ei voi näiden pitkien ennusteiden avulla millään tavalla suunnitella omia lomiaan tai lomamatkoja. Eli sä et toisin sanoen pääsiäistä vielä näe, etkä sitten varmaan sitä vappuakaan, no, joka pitäisi olla se kevätpäivä. Sanotaan näin, että toivossa on hyvä elää ja ainut juttu siinä on varmaan, että se aurinko siellä pikkuhiljaa paistaa yhä enemmän ja pidempään ja korkeammalta, niin että kyllä sieltä loppujen lopuksi jonkinnäköinen kesä on tulossa. Tulvat muuten, niin ne on pikkuhiljaa parhaimmillaan tässä länsosassa maata ja hyvä vinkki viikonlopun viettoon, niin etelässäkin vielä kosket on aika komeen näköisiä, että niitä voi mennä katsomaan. Eli paitsi että hyvä ulkoilusää huomenna plus 10 suuressa osassa maata, niin sitten on sitten, kestetään se ensi viikon kamaluus. Kestetään. Kiitos Pekka. Tässä MTV-uutiset live. Palaamme pian.